vedäs tässä nyt tämmönen Pumudakin nuudeleista toi 3 kertaa spicy ja sitten Kivikylän pullet porkki nyhtöpossua. Kivikylän nyhtöpossua pistetään vähän sekaisin, tehdään tommonen miksi näistä näin, niin katsellaan kuinka tulista on ja saadaan vähän lihaa joukkoon. Otetaan tää mun tuttu pannu esiin ja tää on tää Pekan pannu, valuorautainen, todella hyvä pannu. Elikkä lähdetään nyt siitä, että levy päälle. Pistetään tonne pannuun nyt vähän vodaa. Noin, nyt on pannussa vodaa. Odotetaan, että alkaa kiehumaan, niin laitetaan nuudelit pannulle. Nämä nuudelien pussit voisi jättää tuohon viimeiseen vaiheeseen, mutta ei laiteta vielä tuohon pannuun. Et keitetään vähän nuudelia ja sitten vähän otetaan vettä pois. Tuossa noin vähän. Kypsytetään ensin nuudelia. Nämä pitäisi joku 5 minuuttia olla. Niin. Jodi, nyt näkyy siinä hyvin, niin ei ole paljon enää nestettä tuossa, että haidutetaan vähän vielä pois ja tyhjensi vähän tuonne lävyääriin tähän nestettä. Niin ohjeissa on, että 8 ruokalusikallista, niin haidutetaan vielä vähän. Nyt tässä vaiheessa noissa nyhtöpossussa on kans tämmönen niin pussi, niin pistetään se kans tonne. Mä luulen, että tästä tulee aika herkku, hei. Mättöannos. Nyhtäriä ja Kivikylän nyhtöpossu. Pullet pork. Nyt voidaan vaihtaa lasta. Vähän pienemmälle levyä. Tää on tosiaan jo valmis pullet porkki, niin ei tarvitse kauaa pitää. Hiukan pistetään öljyä. Sinne meni tulinen soosi. Ja sit pistetään tää pullet pork soosi. Ja sit pistetään tää viimeinen soosi. Noin. Huh.
Morjesta taas. Nyt tehtiin noin nuudelit. Tässä olisi annos ja todella tulinen tämä. 3 kertaa spicy kumotakin nuudeli. Tosiaan sit mulla varmuuden vuoksi nyt tää jogurtti tässä näin. Päästää sitten hiukan ehtinyt jäähtymään, niin maistellaan. Hyvän makunen heti alkoi pottia. Vähän tulisempi kuin toi 2 kertaa spaisi. Mut oikein hyvä makuinen. Sopii kyllä hyvin toi pulled porkki. Tääkin on hyvä, että maistuu toi lihakin tossa ja ei oo ihan niin tulinen. Oikein maukas hot chicken flaboro. Korealaista. Kannattaa kokeilla tätä nuudelia. Kyllä voi sanoa, että on tulinen kyllä. Vähän tulisempi onko tuo. 2 kertaa spaisin. Koko ajan niin kuin voimistuu. Pidetään nyt 5.50 näkyy tossa kamerassa just nytten, niin katsotaanko menee tohon 10 minuuttiin. Koko ajan tuntuu semmonen tulevaa tulisempi
niinku tuu saman tietä potku tosta. Mut sanokaa omat mielipiteet hei tästä, jos olette maistanut tai aiotte maistaa, niin kehtokaa ihmeessä. Tää on kyllä oikein hyvä. Onks tässä vähän niinku ite jo, mä oon tässä ennen tätä syönyt jo näitä 2 kertaa spicy, parin kertaa sen videon jälkeen. Vähän treenannut tätä varten, niin voipi olla siinä. Tuskin nyt edes tarvisin tätä, mutta aika itse asiassa helppo. Nyt alkaa niinku jo lähteä pois tää. Tää tulisuus tästä näin. Tuskin toi nyt ainakaan toi liha sitä vie pois. Kaikki on kumminkin, mulla ei oo mun nestettä enää tässä ollenkaan, kun mä lisäsin ton mausteen siihen. Ja pyöhitin muutaman kerran vaan ja lautaselle, ja niin kuin näette tossa, kun mä kokkailin tän, niin ei ollut nestettä enää ja kokeillaan ensi kerran silleen, mä pistän 2 nuudelipussiannosta ja pistetään kummastakin nämä kaikki mausteet joukkoon ja ei mitään muuta, ja mä syön ne. Mä kokeen ne silleen ensi videoon, että tulet sit vähän stydimpi, tulisempi annos, niin ei oikeastaan tunnu enää millään, niin tää oli oikeastaan nyt, tuntuu, että tää oli helpompi kuin toi 2 kertaa spicy annos. Mut ei mitään, hei. Kiitos, kun katsoitte tähän asti videoon, niin näihin kuvia tunnelmiin, se on moro!